orkesteri aina. Ja nämä 4 hienoa leidiä, joiden musiikkia mä lauloin jo silloin 13-vuotiaana, ovat Lea Laveen, Katri Helena, Paula Koivuniemi ja Marion Rum. Ja kun Katri nyt lopetti, niin me sitten pikkusen nuoremmat, ei paljonkaan, samaisella vuosisadalla se on se Katrikin syntynyt kuin meikäläinen, niin kun mä nyt jäätiin lauantaina jäähyväiset sitten, että ei tullut varmaan Joroisillekaan laulamaan, niin otetaan hänenkin kunniaksi ja myöskin hänen lauluja. Tulkaa ihan oikeesti nyt, sen kerran kun päästään, kuulkaa, ensi vuonna näitä ei taas olekaan. 2 vuotta joudutte odottamaan, että pääsette tänne treffilöille, niin tulkaa tanssimaan. Rohkeasti tähän näin, tulee tuttuja lauluja ja kaikki ne, jotka eivät tanssi, niin ainakin laulatte matkassa, koska nämä on kaikki teille ihan niin tuttuja lauluja. Ehdottomasti, nyt tai kuule tulee 10 minuuttia täyttä törinää, sanois Jorma Uotin.